olen Ilari Manninen ja juoksen 110 metriä aitoja. Miten lataudut kisaan ja mitkä ovat kisarutiinisi? Edellisenä päivänä yritän olla tekemättä paljon mitään, muuta kuin ehkä verryttely. Latautuminen tulee itsestään, tai jos ei tuu, niin sitten vähän tsemppaa itteensä. Ja kisarutiineihin kuuluu normaalit kisaverryttelyt ja ei paljon muuta. Mikä on hienointa aitajuoksussa? Aitojen ylitys, silloin kun se sujuu. Mikä on tuleva urheiluurasi mieleenpainovi hetki? Se on varmaankin, toivottavasti se olisi olympialaiset, jos sinnehän se on suuri unelma, jos sinne pääsisi. Toinen on tietysti ensi kesällä Harjun Kalevan kisat.